25 vuotta. Henkeä salpaavia kuvia. 25 vuotta tarinoita maailman joka kolkasta. 25 vuotta Discovery. Viiden vuoden ajan Discovery on tarjonnut 1,5 miljardille katsojalle yli 180 maassa eturivin paikat maailman mahtavimpaan näytelmään. Tähän maailmaan. Discoveryn tehtävänä on hyydyttää ihmisten uteliaisuus, olla mukana vastoinkäymisissä ja huippuhetkissä. Taitavimmat ja rohkeimmat kameramiehet ovat antaneet kaikkensa, tarjotakseen meille laadukkaasti tuotettua ja mukaansa tempaavaa viihdettä. Oli aiheena sitten tiede, tekniikka, tutkimusmatkailu, seikkailu, historia tai kulissien takaiset tapahtumat. Kerromme ihmisistä, paikoista ja olennoista, jotka tekevät maailmastamme ainutlaatuisen.